maisemat täällä on kyllä aivan jäätävän hyvät. Tässä kohtaa olisi ehkä voinut olla pikkusen parempi kamera. Näistä ei välttämättä saa yhtään mitään käryä. Mutta hyvältä näyttää. Se on pakko lisätä vielä, että Tanska on ihan pelkkää tasasta lättyä. Yhtään ainoa ylämäkeä ei ole vielä ollut vähän reilu 100 kilometriä takana.